Age of Empires Anniversary Edition, mitä helvettiä. Mitä vittu? Se on sekin eiköhän sä kirjoitit tää vaan. No niin, Toivo invaa. Mä innosin. Se on Age of Empires, ei toi oo. Mitä? Age of Empires? Mitä? No laitat mulle Age of Empires invi. Mitä vittua? Mitä mäkin saa mitään? Ei, mä laitan Age of Empires. Mitä vittua? Ei mitään. Vai se liikkuu? Kato joku spot. Mitä? Joo, kato. Ui vittu. Alas reinivaadi. Oho. Joo, kato. Millä on mennyt? Mitä vittua? Mitä? Ei. Me pitää löytää toi. Lataako sulla? Vai mitä se tekee? Joo, latailee. Oh. Vittu tää lagaa. Ehkä tää vaan kestää loadaa. No nyt tää menee 3 FPS. Nice. Siis tää on se sama mikä oli silloin viimeksi, ei tää toimi. Voi meillä on robotti täällä. Jumalauta. Oho! Toimii. Ei vittuks tää? Oi, mitä vittua? Toimiiks tää viimein? Jumalauta jätkät! Mitä helvettiä? Allu sun mikki on rikki täältä. Mitä vittu? Tää on kyllä aika perseet, kun ei yhtä tehnyt. Tää on kyllä aika persi. Brrrr. Okei. Voi mennä edellä. Päästään. Miten niin? Mä otan se pois siitä. No, ota se pois, please. Aha. Joo. Vois paljon luuttia. Nyt jännitään mikä tää sisämies. Tästä aika tylsä sisämiestä. Tää ei kuulosta. Tämähän on. No joo, tältähän se näyttäis. Oho. Tosi uusi. Tähän tuuriin tuliko se uusi vaiva? Vittu. Vittu nyt. Hei. Ei mitä Mikä se on? mitään, tää on ei toimi. Come on, kyllä sitä tulee vittu. Joo! Noniin, jos. Pääsin kuolta. Oi, mitä mulla on tässä? 200... Paljon? 228. Ei vittu, toi oli joku vittu pääkallo. No niin, pistetään se sää. Ei, lähetään hei. Pääkallo, Nyt tänne. Tää on 500, mitä paljon tää on? oi vittu, come on Toivo, anna mennä. Otaks tonni? Mennään tonniin, let's go. 720, pistetään. Mennään tonniin. Let's go. Lopetetaan. Toivo, näytä kerran niille. Nyt on kyllä paha. Tos on pakko standaa, saatana. Okei, nyt yli. Ei vittu! Ei. Sinne meni. Ei, Menikö se olli? Se meni. Oi